se viiniä lipittävä kikkarapää oikein on. Ranska, minä niin vannon, että minä. Siinä paha, missä mainitaan. Missä sinä oikein olet? Aloit jo kauppia tänne ja vähän äkkiä. Mitä? Et tule? Miten niin et tule? Minut otettiin tähän sijaistamaan. Mitä? Ai, kenet sinä mukaan sait tulemaan? Niin. Et tee tätä minulle, minä en ole sinun Veikko. Kyllä sä vähän oot. Mitä sinä täällä teet? Ranska lähti minut tänne sijaistamaan itseään. Ethän sinä edes ymmärrä rakkaudesta yhtään mitään. Tietenkin minä ymmärrän rakkaudesta. Onhan minulla Hollywood! Mitä? Miten se tähän nyt liittyy? Silloin tehdään pelkkää roskaa. Minun maassani sen tehdään aitoja rakkaustarinoita, kuten Romeo ja Julia. Ai se vanha tarina, missä kaikki delaa. Mun rakkaustarinoissa kaikki sentään selvii hengissä loppuun asti. Oletteko kuulleet Twilightista? Miten sinä edes voit verrata niitä kahta keskenään? No mun on parempi, koska siinä se pari elää ikuisesti ja sun tarinasti kuolee. Uskalla se. Aivan sama. Ethän sinä edes tiedä näiden deitin sääntöjä. Kyllä minä tiedän, Ranska selitti minulle. No niinpä tiedän. Jokaisella kierroksella on 1, 2, 3, 4 osallistujaa. Joo. No entäs sitten? Joista 1 on kumppanin etsiä ja 3 on kumppanin vaihtoehtoja. No, mitäs sitten? Kumppanin etsiä istuu sermin tällä puolella, jottei hän näe näitä kumppanin vaihtoehtojaan jo ja valitse deittiään ulkonäön perusteella. No kaikkihan sen tietää. Mitä sitten tapahtuu? Kumppanin etsiä kysyy 4 kysymystä ja kun hän saa niihin vastaukset, hän lopulta päättää, että kuka on hänelle se mieluisin. Ja sitten nämä vaihtoehdot sekoitetaan tuolla, että tämän olisi vähän vaikeampaa arvata se hänen oikea mielenliettynsä. No mitäs sitten tapahtuu, kun tämä löytää sen? Sitten me lähetämme heidät palkintomatkoille Amerikkaan, koska Amerikka on paras maa maailmassa. Kukaan ei tahdo Minä lähden sinne. hakemaan Ei enää nyt. Aivan sama. Otetaan ensimmäiset vastaajat tänne. Minä olen sentään valmistautunut toisin kuin tuo Toppe. No niin. Ja ensimmäisenä vastaajana meillä on Deadpool. Niin on vähän. Jaa, aivan. Tämä on taas näin. Mitä sinä täältä oikein haet? Niin, no joo, tämähän on keittiökokemus. Aivan. Mitä sitten? Tai no, mitä sinä sillä? Niin, ole hyvä, voit istua tuolla. Saat olla nyt A. Sitten toinen. Mitä? Ei tämä on edes mahdollista. Näkymätön mies. Mutta kyllähän sinut näkee. Tällä hetkellä, mutta kun otan tämän pois, Ei kiitos. Emme halua sitä. Mitä sinä täällä teet? tarvitsin erästä kumppania eräseen ei-päivävaloa kestävän keikkaan. Aivan, niinhän ne kaikki sanoo. Ole hyvä, voit istua siihen keskelle. Saat olla B. Ja meidän kolmas. Katsokaa nyt, kuinka siisti minun lappuni on. Rei, mitenhän tämä lausutaan? Japanin pitäisi olla täällä. Kasaki, onko täällä? Sieltä.
Päivää. No mitäs sinä täältä tulit etsimään? Kumppaneja, kenen kanssa voit opiskella. Opiskella. No en tiedä, onko tämä ihan oikea formaatti siihen, mutta ole hyvä, voit istua tähän näin. Ja sinä, Tomppeli, voisit tulla tänne. Ole hyvä, Viiku. Ja Tomppeli, astu esiin. Ei se Ranska edelleenkään ole täällä. Mä en ymmärrä ekaan kysyjä. Sinun piti tuoda se jo aikoja sitten tänne. Mutta no. Kertoisitko yleisölle, kuka sinä olet? Olen Alois Transi, totta kai. Aivan. No niin. Jatka, ole hyvä. Mitä mun pitää tehdä? Ranska ei kertonut tämän enempää. Sinun täytyy kysyä häneltä ne kysymykset. Okei. Sulla on jotain kysymyksiä. Haluatko kysyä ensimmäisenä? No, oletko hyvä palvelemaan? Vastaappa sinä tähän. No, ihan se. Aivan. B. Olen kyllä itsenäinen mies, mutta voin kyllä palvella, jos hinnosta sovitaan. Ja mitä työhön kuuluu. Niin. Ehkä hekin haluavat tietää sen, mitä sinun hommiisi. No niin. C. Totta kai. Ihan mitä vaan sanot. Olisiko sulla vielä toinen kysymys? Kestätkö nopeaa mielenvaihtelua? Minä en anna. B. Kovin naisellinen kysymys, mutta minä vuoden muutoksenni niin tällaisia naisia niin heidät vietiin sairaaloihin, mutta kai sitä ei nykyään enää voi tehdä, joten minä voin vaikka aloittaa paikalta, kunnes tämä ongelma katoaa vähäksi aikaa taas. Minäkin muistan sen ajan ja tiettyjä tautia. No, jätetään ne myöhemmälle. Hetkinen, C. No, se riippuu vähän minkälaisia vaihteluita on. Aha. No, itselläkin niitä kyllä tapahtuu. No shit. No niin. Pyydäpä kysymään nyt lisää. Kolmas kysymys. Pidätkö demoneista ja jos niin, oletko demoni? C. Et sulle tarkoittaa, eikä niitä oikeasti ole olemassa. Mitä olemassa on siinä? A. No. En usko, ellei ole itse nähdä. Minä olen. Se ei sama. Demoneita. Niitä on niin sisäisiä kuin ulkoisiakin minulla. Mutta olenko itse demoni, että olet kutsuneet minua siksi? Joten uskon demoneihin. Voi Amerikka täällä on vaikka kuinka monta, mutta sinä usko näkemään. Mä uskon vaan avaruusolentoihin. No niitä ei nyt ainakaan ole olemassa. Kaikkihan sen tietää. Olisiko sulla vielä viimeistä kysymystä? Oletko hyvä tappelemaan? Mä oon tosi hyvä tappelemaan. Tapellaan. Hei! Jatka. No, en oikeastaan ole ikinä joutunut tappeluun, kuin vain sellaiseen, jos oli vesipyssy. Oi. No, se on ihan A. Aika useasti kyllä. B. Tappeluminenhan kuuluu minun moniin taitoskaaloihini, muun muassa puhallumisen ja ajamisen. Jotenkin olen hyvä tappelemaan. Mutta sinähän olet näkymätön, eikö se ole vähän epäreilua muille? Mikään ei ole epäreilua elämässä. No niin. Siinä oli meidän kaikki kysymykset, Joten niin. sekoittautukaa. Sitä me olemme tekemässä täällä koko ajan. Älä keskeytä minua. Olkaa hyvä. Tämä.
Ei, sinä sit siitä. Lähdetään tuosta mitään. Me olemme jo valmiit. No niin, tuu katso. Kuka sinusta olisi ensinnäkin se mieluisin tyyppi? A, B vai C? Oli hyvin vaikeaa valita. Ehkä C. Ja kukahan se näistä on? No niin, no sinä olitkin jo innokkaasti menossa. Te kaksi voitte mennä pois, koska kukaan ei halua teitä. Amerikka, et sinä noin voi sanoa. Se oli minun repliikkini. Amerikka. Kun sä et sanonut sitä? Kanssa siitä Deadpool. Missä on meidän palkintomakkamme? Täällä. Mä sain nää Ranskalta. Mun lippu! Teidät me lähetämme kohteeseen. Numero 5. Palkintomatka. Suuntaus 201 B Baker Streetille. Ihan tyhjä paikka. Niin sinun mielestäsi. Sherlock Holmesin ja John Watsonin kanssa voi tapahtua mitä vai? Ehkä pääsette näkemään tilauksen Moriartysta. Tai sitten ette. Holmes saattaa olla hieman epäherrasmiesmäinen, mutta se kuuluu asiaan. Saatte yhden tapauksen ajan seurata hänen ajatustyötään ja ihvarsin. Hän varmasti yrittää analysoida myös teidän sopivuuttanne toisillenne. Voittakaa kestää. Amerikka, pudotit lapun. No minä nostan sen, koska minä olen sankari! Ja anna se heille olla. Minullakin on Sherlock Holmes. Minulla? Miten sinä voit sanoa noin? Eikö sinulla ole mitään Sherlock? Se on minun. And 5 Sherlock. Eikö hetkinen? Joku semmonen kuitenkin. Nyt Sherlock Holmes. Vähän iso kuin sun kuitenkin, mutta menkääs siitä. Hyvä. Oli hauskaa. Minä tekisin tätä hommaa kenen muun kanssa tahansa kuin sinun. Siis aivan sama, voi olla ihan kukaan vain. Mutta ei sinua. Oot sä ihan varma tuosta? Olen ihan täysin. 100%. Ei vaatii. Paitsi en sinun kanssasi. Mitä sinä täällä teet? No Amerikka sanoi, että täältä saa uusia ystäviä. Amerikka. No kun me ollaan vähän niinku nykyään hyviä kavereita ja tietenkin mä haluan, että mun kavereilla menee kaikki hyvin. Minä en tiedä mitä edes sanoa tähän. Mitä sinä olet taas mennyt sekoilemaan? Minä en halua osallistua. Okei, minä me lähdetään pois, me emme tule takaisin. Ai niin joo. Sinä et varmaan ole valmistautunut mitenkään. Mä sain vain ne palkintomat. Tule sä tää! Tällä on kiva. Sulla on kaulassa jotain. Mene. Ja minä näytän, että se on ulko-ovi. Sinne päin. Nyt kun kumpikaan niistä ei kuule, niin mä voin sanoa, että Venäjä on vähän aloittanut. Ja ensimmäisenä tai vaihtoehto Aana on Haruka Nanase. Istu siihen. Haluatko kertoa lyhyesti, että mitä sä luulet täältä saavasi? Mä ajattelin, että pääsi uimaan, mutta se ei ole täällä. Venäjällä on aika kylmää vettä. Vaihtoehto ehdokas B. MC. Sarjasta Mystic Messenger. Mystinen viestipuoli. Asettaudu vaikka siihen. Liittyykö tämä mystisyys jotenkin sankareihin ja oikeudenmukaisuuteen vai? Ei, no. Ok. Ja vaihtoehto C. Tikkitoupi. Hei, mä oon lukenut tästä internetistä, tää on tosi pelottavaa. Istu siihen. Sä olit jostain pelottavasta paketista, etkö ollut?
Riippasta. Pelottaa paketti, niinhän minä sanoin. Nyt meillä on A, B, C. Mitä sinun pitää aina tunkeutua minun manaushetkiin, niin pysyisit poissa niistä. Älä lähetä minua siihen manausten pikavalintaan. En ole sinua koskaan manannut. Ole hyvä ja istu. Sinä vaan aina tunget sinne. Haluatteko te huoneen? Näin sinulle huone näin. Oliko sinulla sitten niitä kysymyksiä? Kyllähän minulta niitä muutama löytyy, että joku, minulla on vähän näitä ongelmia näiden ystävien kanssa, niin miten te saatte teidän ystävänne myöntämään, että he ovat teidän ystäviänne? Vastatko tähän ensin vai B? Tässä on jo heti niinku match made in heaven. Minäkin näen sen. Ja vastatko nyt vaihtoehto A? No, mulla on oikeastaan vaan kavereita, koska meillä kaikilla on tyttömäiset nimet. Ja vaihtoehto C. Mikä oli? Voitteko te kysyä uudestaan? Ehkä. Sinä taas mukasit jotain vai mitä? No niin, ole hyvä Venäjä. Kysypä uudestaan. Miten saat ystäväsi myöntämään, että he ovat sinun ystäviesi? Eli ystävistä on kysymys. Toki niitä päivät pitkät. Se on toinen niinku, toinen vaihtoehtokin tolleen. Tuollakin on toi putkilo. Kysy kaukana. Minä en ala ystäväksesi. Lopeta. Kysy se toinen kysymys, ole hyvä. No, minulla sattuu olemaan vähän epätavallisen erikoinen sisko, että te taas saatte sukulaiset pysymään sitten kaukana. Vastatko tähän vaihtoehto A ensin? No, mun sukulaiset ei ollut kotona pitkään aikaa. Kuulostaa vähän siltä, mitä ehkä joku mun sukulainen saattoi tehdä, että se jätti mut yksin asumaan jättimäiseen taloon. Vastatko vaihtoehto C seuraava? No, en tiedä paljon. Surullista. Ja vaihtoehto B. Miten saat oudot sukulaiset pysymään kurissa tai jotenkin noin se meni? Menihän se noin. Poissa. Melkein! Melkein vähän kuin sama asia kuin joku jättää sun yksin asumaan taloon. Älä viitti jaksaa muistuttaa. Jatketaan. Kolmas kysymys. No, tämä on erittäin tärkeää tietää, että onko sinulla maata, tiluksia, perintöä tulossa tai muuten vaihtoehtoisesti suunnitelmissa hankkia sitä? Vaihtoehto A! Mun omistuksessa on, mä haluaisin ainakin altaan, mutta mulla on oikeastaan vaan taloja maksimia. Vaihtoehto B. Ja vaihtoehto C. No, omistan kirveitä ja ne kyllä jäivät kotiin, mutta sitten omistan myös kasan pohveleita. Pohveleita? Älä anna sille niitä kirveitä nyt ainakaan. Haluaisitko maistaa skonsseja? Niin ne ovat hyviä. Ne on kyllä hyvin. Miksi sinä ilveilet tuolla tavalla? Ovatko ne tärkeitä pohvelit? Ovat parempiakin. Hei, Joo. Ainakin joku haluaa nyt syödä englannin ruokaa. sinäkin syöt niitä. Kaikki muutkin syövät niitä. Onko sinulla niska kipeä kenties Venäjä? Niin, sitä minäkin ajattelin. Kuka kuulosti mielenkiintoisemmalta? Voi, ei minua kiinnosta edes kukaan. Sinähän tulit hakemaan ystäviä. Sinähän kysyit ne kysymyksetkin. Mutta kun täällä on 2 hyvää vaihtoehtoakin sulle. No niin, mutta kun siis Amerikka sanoi, että täältä saa ystäviä ja me olemme tosiaan olleet hyvin läheisiä viime aikoina, niin minä ajattelin, että Englanti voisi liittyä tähän meidän joukkoomme. Minä en tule. Pysy kaukana minusta. Mene pois. Mene tuolla. Ei nyt. Mene. Et kiusaa Suomeen.
Mene. Viro ja lattia ja liekua. Mene. Älä tule takaisin. Venäjä, soitellaan myöhemmin. Erikka, mitä? Ollaan nyt kavereita, ei voi sulle mitään. No mitä me nyt näille tehdään? Me voidaan lähettää nää kuitenkin palkintomatkalle. Et saa tutustua toisiinsa kuitenkin. No se on aika reilua. Se on hyvin sankarillinen teko. Kuka teistä haluaa vetää palkintomatkan? Sinulla on lintu. Ja tuo. Vedään sinusta. Onpa se suloinen. Minullakin on lentävä puku. Palkintomatka numero 1. Palkintomatka 1. 2 viikon intensiivinen taitoleiri Tylypahkas. Sekin on minun. Eiks kaikki matkat ottaa? Koska kukaan ei halua sinun luoksesi, etenkään kun hengaat tuon kanssa. 2 viikon intensiivinen taikaleiri Tylypahkassa. Tämän 2 viikon aikana tutustutte huippauksen saloihin. Pääsette silittämään haiskuja ja ottamaan osaa muutamille oppitunneille. Ne ovat hyvin mielenkiintoisia, paitsi liemitunnille. Sitä emme halua, että yllä pitäisitte rakkauttanne lemmenjuomien avulla. Se ei ole kovin kärsivällismäistä. Pääsette nauttimaan vanhan linnan tunnelmasta ja italialaisesta ihanasta säästä. Eli aina sataa koko ajan. No, täällä on tyyppi, joka tykkää uida. Sekä erinomaisista ruuista, etenkin minun tekemistäni. Olkaa hyvä, tuota tietä pääsee Tylypahkaan. Aika hyvä. Anna minun muistaa takaisin. Me hakee se seuraava kysyjä. Käy. Nyt teet oikein sen. Viimeksi jääneen opin. No niin, mikä kestää? Anna mä luulen, että Venäjä vei meiltä yhden kysyjän, joten olisiko yleisössä joku halukas, joka haluaisi tulla kyselemään? Tuolla nousi heti käsin. Tänne sieltä. Minä niin sille Venäjälle. Pananko hänet heti tänne? Näyttää sen. Me ei haluta, että meidän musiikki katoaa. No, katsotaan. Joo, minä olen Eko Mai Eren Jääger. Päivä. Ole sitten kiltisti. Molemmille. Joo. Venäjä. Ensimmäinen vastaaja on meillä Hunter. Onko hän täällä mahdollisesti? Sieltäkin puhua. Taputtakaa nyt. Mitä sinä täällä teet? Aivan. No, sitä tätä kaikki kai hakee, paitsi se yksi. Joo, ja toinen kysyjä. Taas sitä Japania kaivattaisiin. Joo, Song Kim. Mitäs sinä tulit täältä hakemaan? Varmaan sitä kumppania, kun MC ei oikein tykännyt. Ja voin ehkä näyttää sen olevan hyvä. Siinä on meidän teemme. Ja sitten viimeisenä näitä nimihirviöitä. Super Genji Makara. Mä kuulostan vähän suomelta tuo loppu Makara. Oletko sinä joku taru? Olen tosiaan hienot saavat. Saako niitä silittää? Ei se silittää. Se ei. No, mitä sinä täältä tulit hakemaan? Koireellista on vähän puhuttu. Mistä? Moireellista. Aivan, no niin. Ole hyvä. Se, istuppa siihen. Nyt meillä on täällä kaikki on valmiina. Mutta se on peli taas mennyt. Ei se Ranska edelleenkään oo täällä ja Venäjäkin lähti eikä Italiakaan on näkynyt. Miksi et sä osaa ikinä lausua Ranskan nimeä oikein? Ja kun
puhun sinusta. Niin kenestä? Ei mitään, jatketaan. Olisiko sulla ensimmäinen kysymys? Kyllä itse asiassa on. Pidätkö sisäköistä? Sisäköistä. Joo, ne on aika söpöjä. Kyllä. B. No, se riippuu, jos ne Se. Mikä ihme on sisältö? No, se on semmonen, joka pukeutuu sellaiseen kivaan asuun ja vähän röyhelöitä. Vähän niinku supersankari. Tekin pukeutuu kivoihin asuihin. Joo. Minä en halua nähdä sinua, ellei sisällön asussa. Ei. Apua nyt. Ei. Joo, jatkakaa, olkaa hyvä. Seuraava kysymys. Käyttää raippaa. Harrastatko sä ratsastusta? Itse asiassa en. Se on ihan muuhun tarkoituksena. Mihin muuhun sitä voi käyttää? Jatketaan. B, vastaappa sinä. Mikä se on? Se on sellainen musta ja jokka, joo. No niin, se. Sitä aina välillä luotettu. No niin. Ole hyvä, jatka. Ole tyyppi. Seuraava kysymys. Jatka. Tätä täytyy hieman miettiä, koska kuitenkin on tulevasta kumppanista kyse. Heijo oli mukava, mutta hän oli vähän vanha. Voi että. No, seuraava kysymys on. Vihaatko titaaneja? Ei, vihaatko titaaneja? Mitä on Titanic? Ne on ok. Kai. A. Kyllä vihaan. Joo, C. Ei kun B. Anteeksi. Amerikka, sinä sait minut sekoamaan ajatuksessani. Itse asiassa kyllä, sillä niitä on videopeleissä tosi hankala voittaa. Rahtelee. Ne titaanit on. Et sinä haluat tietää, en minäkään tiedä. Olisiko siinä oli 1, 2, 3? Olisiko sulla vielä 4. kysymys? 4. kysymys. Tämä oli paha. No, 4. kysymys on. Haluaisitko riisua mekkoni? Mä en oikein tykkää alastonpuolesta, jos pidät sen päällä. A. En myöhempään siis. C. Voin mä riisua sen, jos mä saan laittaa sulle paidan ja housu. B. Ei vielä mun. Aika. No joo. Kuka noista vaikutti kaikkein kivoimmalta tyypiltä? Numero A. No niin. Kakko. Tällä välin voitte sekoittua keskenänne. Ei siis keskenänne, vaan tuolla. Älkää katso sitä. Ei tässä. No niin, me olemme täällä vaihtaneet paikkoja. No niin, tulehan arvaamaan, mutta kuka heistä on se A. Sillä on kissan tuolla kehään. En saa arvoa, kuka heistä on A. Yritä. Kokeile, et sinä pahasti voi mennä mönkään. Olisiko se hän? Kyllä. Taputtakaa. Sieltä palkintomatka. Niin. Winchesterin veljekset ovat ystävällisesti luvanneet ostaa teidät mukaan sen roadtripille. Menoa ja meininkiä ei matkolla voi puuttumaan, jos mittapuuttumaan kaikkia jännien käytötarkoituksia tavalliselle suolalle ja käsittelemään ampuma-aseita. Uskomattoman siistiä, eikös vain?
Pidä tätä huolella. Olet rypistänyt sen. Minä? No, Sinä, tomppeli. minä olen semmonen sankari, että minun käsittelyssä kaikki lopusta rykistyy. Just. Jaha, olkaapas hyvä, tulkaa mukaan. Teillä on kyllä hieno hattu. Ja taas te olette. Olen sure, Kruusa. Onneksi minun ei tarvinnut lausua sitä. Mitäs sinä tulit hakemaan täällä? Harjoittelukavereita. Niin mitä? Mitä? Tyttöystävä. No niin. Joo. Me menemme tänne taakse. Mikä? No niin. Kyllä se siitä. Ja ensimmäinen vaihtoehto eli A. Sherlock Holmes. Kai sä tiedät, että mun maa vähän niinku seuraa kaikkien tietoliikennettä. Entä sitten? Se on minun. Ole hyvä ja ota paikkasi sinne. Voisitko kertoa, että missä minä olen? Sä oot cosplay-datissä. Sulle nyt etsitään täältä kumppani. Sitten vaihtoehto B. Vegeta. Tää kuulostaa sankarilta. Ole hyvä ja ota paikkasi siitä. Mitä Pulmalle tapahtuu? Niin, mitä Pulmalle tapahtuu? Ei oo teidän. Mutta eikö sulla ole vähän niinku juttu sen kukukin kanssa? Kysykö meidän niin? Meillä ei ole tässä paperilla ainakaan kolmatta kisaajaa, niin olisiko joku halukas tätä